Nyt ollaan jäykkäperällä liikenteessä ja sappeella. Ei voi tulla muuta kuin hyvä reissu. Toki on mulla toi täpärikin mukana, että nyt pelkästään jäykkäperällä lähdetty liikenteeseen. Katsotaan mitä sanoo. Heti mennäs tulla nokkakollari. Täytyy vaan muistaa, että nyt on oikeesti jäykkäperäinen pyörä alla, ettei mennä niin lujaa kuin täpärillä. Ainakaan heti alkuunsa. Mitenköhän toi? Ei ihan ok. Renkaissa on niin paljon painetta, että tuntuu, että lähtee paikat hampaistaa, jumankaan. Pöytähyntä jätettiin vajaaksi ihan tarkoituksella. Toisin jäi vajaaksi. Joo. Jahas, ei muuta kuin fire starterille. Hei, kuski veke siitä tieltä. On toi plaaka kova kohta. Tälleen jäykä. Jäykkä perä. Jätkät lähti heti syöttämään. Se on hyvä lähteä täpärin jätkien perään jäykkäperässä tietää, että voi tulla. Voi tulla. Kaiken moista. Ui saakeli. Puolesta tuntia tää oli hyvät lämmöt päälle. Itse on aivan niinku morjens. Kai tosta dropista voi jää. Voi voi. Vittu mikä kivi. Vähän joutuu antaa niinku anteeksi kyllä tän pyörän takia. Ei, no vähän samaa vikaa itselläkin. Jumppa. Tää tulee aika nopeasti toi mutka. Jeesus. Ai se menee tonne. Jaa, se on tämmönen. Hitto, ihan sekä. Aivan sekä. Droppi. Jaha. Tommonen. Mitenkä tää meni? Tuon. Droppi. Joo. Jaa, ei riittänyt kyllä vauhti. Mitäs nää oli?
vähän niinku step up. Vähän tylppä. Toi. Joo. Rabbit Run seuraavaksi. Ui, juh. Joo, noin pieni. Onneksi on vähän hinkattu noita patteja ja jarrupatteja pois, niin uskaltais vähän antaa mennä tämän jäykällä kyyn. Jeesus. Ei näihin vitsi kyllä vetää lujaa tällä. Ui, olipas siinä. Aika tärin. Ai ai ai. Oi. Nää on vähän outoja itselle nää. Ei jotenkin vaan. Ei pääse näin. Ei oikein uskalla, koska... Double trouble tai east. Kumpi kun siinä nyt tuli... Tuli vastaan tuolta niinku ekana, niin mennään sinne. Oho. Uistanutkaan, että tää on näin paljon tota... Alkuunsa heti kivikkoon. Tääkin pitäis mennä ainakin polkemasta läpi. Kyllä ei tuu helposti. Kiertoreitti. Okei. Tuli vähän jyrkemmän kautta. Mut me ei poljeta, ei poljeta. Oho, liukkaan näkyy. Kiire. Mistä meni? Hop. Tosta. Mitähän mä tähän? Viime vuon, viime kesän lainkaan näillä. Henskapäkkillä. Ei mitään. Muisti kuva. No. Joo. Mitenkä tää meni? Aha. Oi,
kautta. Pitääkö oikein kokeilla toi Days? Tääkin on näköjään puuteroitu justiin, ei oo paljon. Ei oo paljon tommosta isompaa paikkaa. Mitäs nää on? Tollasia. Jumalauti. Olisikohan se siinä? Ainakin kädet rupeaa olemaan aika lailla siinä.